Tervetuloa Kauniaisten modernin lukioon, jossa hyödynnämme tietotekniikkaa monipuolisesti opiskelussa. Kysyimme koulun opettajilta ja opiskelijoilta heidän kokemuksistaan tietotekniikan käyttämisestä opiskelussa ja opiskelutilanteessa. Mä käytän tätä läppäriä, että siinä on tämä Google Drive ja ainakin taas sinne tulee paljon näitä asiakirjoja näihin eri aineisiin. Myös kuvaamataidon kursseilla hyödynnetään päätelaitteita. Siellä on tehänsä Tinkercadilla näitä 3D-tämmöisiä erilaisia 3D-juttuja. Läppäreitä pääasiassa nyt ykkösten kohdalla, mutta sitten kakkosilla Surface ja tabletteja ja kaikkia omia laitteita, kännyköitä, mitä ikinä löytyykään. Käytän suunnilleen, että riippuu ihan siitä, että mitä oppiaineet on. Että jossain ajassa niitä ei hyödynnetä niin paljon, mutta sitten esim. Yhteiskuntaopissa psykologiassa ollaan käytetty. Meillä on toi kakkosvuositason opiskelija toi Windowsin Surface, että sitä. Kysyimme, pitävätkö laitteiden käyttäjät laitteita hyödyllisinä opiskelussa? Kyllä se on paljon hyödyllisempää kuin se, että kirjoittaisi vaikka kivihkoa. Se on hyötyä, että niitä käytetään paljon tuohonta näissä kaikissa 3D-jutuissa. Se on kyllä aika hidas, mutta muuten se on tosi hyödyllinen. Siinä tarkoituksessa, missä tällä hetkellä, niin kyllä. Sen käyttötaidot pitäisi olla vaan vähän syvempiä olla sekä opettajilla että oppilailla, että pitäisi käyttää enemmän, niin taidot paranemmasti. Joo, siis kyllä jossain tilanteessa, että esim. Kun tehdään jotain ryhmätöitä, niin kyllä se on ihan hyvä, että ei täydy mennä mihinkään ATK-luokkaan tai näin, mutta jossain tapauksessa niin tulee vähän semmoinen olo, että ei sillä ole mitään pohjaa, että miksi meillä on tuommoiset laitteet. Vaikka päätelaitteita käytetään paljon Kauniaisten lukiossa, on tällä hetkellä kuitenkin vain pieni osa opetuksesta niiden kanssa. Murto-osa. Ei suinkaan edes puolet tai kolmasosa. Sanoisinko ehkä kymmenesosa, viidesosa. Päätelaitteista on apua opiskelussa, mutta niiden käytössä löytyy myös haittapuolia. No, siitä saattaa vähän tämä. Saattaa häiritä silleen, että menee ehkä muille sivustoille kuin opiskelua. No kyllä joillakin oppilailla ehkä sen laitteen esilläolo saattaa viedä keskittymistä johonkin muuhunkin asiaan. Mutta ei nyt sellainen, niin kun sanotaan, että tällä hetkellä ainakin ne hyödyt kyllä vielä voittavat ne haitat, että ei siinä määrin. No ei nyt ehkä oikeastaan sellaisia suoria haittapuolia. Ehkä siinä on vaan ainoa se, että siltä ei muista ladata aina, että se on ikävää kantaa sellaisessa messissä ja sitten siinä ei olekaan akkuu ja näin, mutta kyllä mulla on siinä Netflixin appi ja näin ladattuna, että kyllä. Tekniset laitteet tuovat meille mahdollisuuksia ja tulevaisuudessa voidaan keksiä niille parempia käyttötapoja.